moikka Saron ja tervetuloa Vaasan laskuvarjokerralle. Sä pistit tommoset kamat itelles päälle, niin kerroksä vähän, mitä sä oot menossa tekemään? Kaista hyppäämään ollaan menossa. Kyllä, eli tarvemmin hyppyä. Joo. Oliks oma idea vai löytyykö syyllisiä jostain? Tuolta toi Juuso. Tai siis niin, hänen ideansa kai. Kyllä. Mitkäs mietteet ennen koneeseen mennä? Ihan hyvät, vähän jännittää. Ohjeet sait. Joo. Oliks luotettava valoinen kaveri, kuka antoi ohjeet? Joo, oli tosi. Jees. Ei siinä mitään. Käydään katsomaan vähän Vaasaa ylös. No niin, ja mitkä fiilikset? Siis tosi kivaa. Mä ihan vitun järkyttävää. Järkyttävää, mutta kivaa. Niin. Onneen kanssa laskuvarjohyppystä. Joo, kiitos.